Fanipostia, fanipostia. Olme. Otetaan iso. Nyt otetaan isoa ja mustaa. No me jää Teivon lihapullaan. Joo. Sitten lähdetään. Fanipostin luokkaa. Ehkä se viimein sinne sitten kuitenkin. Heti tosta päällimmäisenä. Tonttu harmaa ja tonttu. Meillä käy myös tonttu. Näin. Ja tää niinku Paimiosta lähettänyt pari naista terveisiä. Pari naista terveisiä. Kyllä mä siellä tunnen enemmänkin pari naista. Pistetään siihen vielä pari lisää. Mulla on muuten niitäkin kortti. Mä en tiedä onko mä sitten julkaissu missään. Ja missä se muuten menee, mutta se on kyllä syvässä jämmässä. No tää on varmaan julkaistu, näyttää jotenkin tutulta. Mutta vedetään varmuuden vuoksi. Taas Tampereella. Mikähän Tunghin Suvi posti. Sarfärs. Vopon rassaajaus. Hänes kyllä vinyl. Nyt tulee kyllä semmoista slangia, että nyt on... Marko Fania Suolahdesta. Saatte itse lukea. Kiitoksia kortista. Ihan kiva kortti. Nostaa. Sitten on tämmönen hirvikortti lähettänyt joulun terveisiä. Mistä tää muuten on tullut? Suomesta. Miksi tuossa lukee karto? Ei se onkin... Kirjoitettu. Oli vaan niin tyhmästi kirjoitettu. Petri ja tytöt. Joo. Broad Oak Beach con Lanja Krabi Thailand. Ja täältä lähdetään taas lukemaan tällainen, että morjestaa! Terveiset Thaimaasta! Meininki on ollut valehtelematta 5/5. Otetaan sillä. Muista pitää koneet täysillä, joo. Sen mä muistan, joo. Jotenkin, että näihin kuvia tunnelmiin, kortin tunnelmiin, änty, löpö, rapu ja tsup. Mitäs täällä kortit pyörii? Hyvää joulua kortti. Kohta niitä tarpeen tulee niitä kortteja. Mitäs tämä on? Kärkivipu FC. Oliko tää se Nekalan joku juttu? Hyvää joulua ja uutta vuotta. Tai on tää Nekala joku juttu, en oo ihan varma. Nyt on hieno kalakortti. Saatanamoista meininkiä. Mitä seuraavaksi sitten? Kun on saatanamoinen ja meininkiä, mitä sitten meininkiä? Terveiset DJ Patelle Kuraatiasta. Täällä aurinko paistaa ja on paljon juomatonta viinaa. Mustaa lukee täällä taas. Terveiset Jaskalle. Mä täytyy Jaskalle sanoa tupla terveiset Jaskalle nyt sitten. Antti ja
Jaa. Onks toi nyt muu... DJ Jahpe. DJ Jahpe 245. On unohtanut, joo. Jos täällä on. Täällä on joku lappune. Tämä lahjoitus. Tämä on lahjoituspaketti. Niin tää on tää jääkaapin mustaa lahjoitushomma. Löytyy jostakin tämäkin. Tää on muusta luettu. Oho, jos täällä tuli joku pikkulappu. Oho. Moro DJ Pate. Tästä olisi vähän jotakin märkää tulevaa maisteluhetkeä varten. Olen maistanut ja voin sanoa, että hyvää on. Mukana vähän suodattimia siihen sun kesärassiin, jos tarvii vaikka naapurin mopoon. Syksyn terveisiin Porista. Nyt mä en kyllä muista yhtään. Nyt mä en muista kyllä yhtään tätä hommaa. Ilmeisesti niitä suorittimia tullu. Nyt oli kyllä ihan uusi juttu mulle. Aha, okei. Okay. Mites mä tätä korttia nyt luetaan? G-Dansk. G-Dansk. Sitten tulee mustaa terveisiä, eli mustia terveisiä G-Dansista DJ. Oletko jo saanut kerättyä rahat 6000 laskuun? Tää on kyllä vanha juttu jo. Täällä on about 10 astetta lämmintä. Perkele, kun ei pääse nettiin. Ai saatana. Uuden 6000 euron laskut on maksettu jo. Se oli pankin virhe. Rikko sopimusta. Se on niin vanha juttu, että en mä jaksa sitä enää kertoa. Ei sitä paljon sakkoa mulle tullut. Pari soittelupuhelua, niin homma toimi. Paikallinen Fifi on 0-5, muuten 4-5. Aha! Topi ja Fitsi, vai Fitsi, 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 Fitsi. Joo. Värty on, muistaakseni on lukenut tän. Mutta luetaan nyt sen varmuuden vuoksi. Morjestaa terveiset Mallorcasta. Ollaan vedetty mustaa. Joo. Onko viikko? Ohoijaa. Värty on. Tuossa on kyllä hyvät noin kolme ylimmäistä kuvaa. Tulee vielä yksi vanha video. En tiedä, mä oon sitä koittanut etsiä. Nyt sitä ei ole kyllä näkynyt. Siinä jätkä kanssa yrittää oksentaa ja pyörtyy sinne kesken kaiken. Se kaatuu ihan suoraan selältä. Sitten vaan ilmat pihalle. Vaatte siltä katkee verisuoni ja sitä taustalla vaan soi puolitaisilla Levin and the Leavings. Andy on helmas. Hän pojat lähti tämän kortin. Voi jokonaan. Tämäkin kuulostaa tulta. Yksityisalue pääsy kerätty vieraille, varaudu todistamaan henkilöstöllisesti. Tapaamiset. Joo. Kakolanko. Ei vittu, tästä tulee nyt niin kaiken maailman juttuja mieleen. Joo. Ei vittu. Voi jukolauta, tää oli kyllä hauska. Tää pitää laittaa tohon ulko-oveen. Täytyy. Tää oli. Hengitetään vähän aikaa. Huhhuh. Noin. Homma jatkuu. YouTuben videollasi on loistaville jutuillesi täydet 5-5 turkulaisille Janilta. Pidä itsesi huolta ja jatkan videoiden tekemistä. Piristävät meikäläistenkin päivää. Juu.
Joo, nimenomaan. Täytyy kyllä kerran vielä näyttää. Joo. Tääkin tuntuu jotenkin tutulta, mutta vedetään se nyt sitten kerta kielon päälle. Siellä saattaa olla osa uusiakin, että en tiedä jaksa koettava. Osoiteselvittely postissa ollut. 2016, oho. Jumalata. Meidän lipsahtaa, ettei kortti tule ollenkaan. Oho. Heipasi. Joku hellentenat Berliinistä onkin, että nähnyt Timon juhlissa, tai harvetti nähnyt. Niin, yksi Seija ja Aino. Jaa. Ei kun joo, yhden timpän juhlissa joo. Mä olin töissä silloin joo, en päässyt tulemaan. Vai oliko mä kipeänä? Mä en muista. Joku syy siinä oli. Sitten olisi tämmönen panoraamakortti. Terve Pate tällä kertaa. Terveiset tärähtävät Atlantin rannalta. Lakomaron Pittofeskilta saarilta. Matkaeväksi odettiin videostasi tuttu juoma La Rose Clebradion Frutti Rose. Oho. Viini. Niin joo, sitä viinijuttia mä aikoinaan testailin, juu. Taivan kyllä totta, juu. Eli kohta on meininkiä. Kiitoksia tajunnan salpaavista videostasi. Hyvää kevättä. 5/5. Jiile ja Sanno. Katsotaan, tuleeko tästä jatkoa, niin mennään näillä. Näihin kuvia tunnelmiin.